Hirvee! Nyt avataan luukku numero E21. Ja otetaan täältä epäonnen keksiä jälleen ensimmäisenä. Sieltä en muista keksi taas. Ja ei lappunen esiin. Juore often unlusky and then there's all the misfortune you have. You have. Sinä olet usein epäonninen. Sitten on lisäksi kaikki muu epäonni, mitä sinulla on. Jahas. No, otetaanpa sitten taas sillisoosi. Kalenteri, missä tämä 21 on tuolla. Täällä on ketchup hard et heavy. Niin, kokeillaanpa. Se on aika tujulta kepsut, jota tuoksahtaa. On kepsutilla tuota. Niin potku. Mutta että luukkujen aukaisu ei olisi liian herveellistä, otetaan vähän punaista maitoa. Oi. Tiipäs, hyp. Noin. Mukavat päivät kaikille. Se on morjes.